Toni Koskela, tiukka matsi. Aika paljon nähtiin tapahtumia, mutta pääasia, että voitto irtos 2-1 lukemin IFK:sta. Miten sä ton 90 koit? Joo, mun mielestä pelattiin eka jakso ihan ok. Oltaisi olla vähän vaarallisempi, vähän enemmän luoda paikkoja, mutta se oli mun mielestä niinku ihan ok. Ajatellen sitä, että me jouduttiin vähän jumppaamaan, että meillä on periaatteessa kolme topparia siinä, joka vie vähän hyökkäysvoimaa toiselta laidalta, mutta silti se oli niinku ihan hyvin kontrollissa. Sitten vähän niinku hassu maali tavallaan päästetään siinä, mutta mitään muuta hätää mun mielestä meillä ei siinä varsinaisesti ollut. Ja sitten tietenkin tokaa, niin punainen korttihan niinku muuttaa ottelun kulku aika paljon, ja itse asiassa sen jälkeen niin myös me ollaan todella hyviä. Et me IFK:lla ei ollut paikkoja, meillä oli paikkoja ja sitä kautta mun mielestä niin kuin ansaitu voitto ja se työmoraali ja määrä, mikä me tehtiin siinä vajaalla, niin se oli niin kuin huikea. Ja onneksi jätkät sai vielä, Santeri kävi painaa euromaaliin tuohon loppuun, niin jätkät sai siitä niin kuin vielä 3 pisteen palkintona, niin toi on se ilme, mikä meidän pitää pitää tuossa. Erinomainen toinen jakso. Nimenomaan yksinkertaisesti voisi ajatella, että kun joutuu pelaamaan vajaalla noinkin pitkän aikaa, että hallinta olisi kääntynyt tuossa tapauksessa IFK:lle, mutta näin ei käynyt. Oliko tämä niinku ihan puhtaasti teidän hyvyyttä? No mun mielestä oli meidän hyvyyttä siis sillä tavalla, että ajatellaan, että meillä tässä helmikuuta me ollaan pelattu kaksi virallista peliä, tuossa jo itse asiassa 3-4 pelaa 90 alla, niin vielä kun ottaa sen huomioon, niin se on kova suoritus. Me pystytään kuitenkin en ole varma millä minuutin se punainen tuli, mutta pystytään niin kuin sitten niin pitkään pelaamaan vajalla ja pitää peli täysin kontrollissa, niin se huomioiden niin tosi vahva suoritus.